hiihtoliiton mies. Joo. Se, joo, se on Haapajärveltä, se hiihtoliiton mies. Niin, se tuota... Se haastatteli sitä mun tuota korifirman edessä siinä ja tuota noin niin, ja kuvaa ja koko ajan ja saatana 7 uutisissa, valta kolmosen 7 uutisissa, siinä oli kuvattuna. Ramse, se ohjelma kun oli niin. Nehän osti minulta juttopakassa niin Lapion lehteen ja kaikkeen. Kynttilä kalakoja tekemään. Joo. Miten me niinku haetaan sitä yhteyttä, niin meillä on tällainen kundaliini-energia. Kundaliiniksi on sitä kutsuttu. Se on sanskriittia samalla tavalla kuin, niin kuin myöskin jooga. Ja tässä on tällaisia sanskriitinkielisiä sanoja saattaa vilahdella, mutta niillä on niin kuin suomenkieliset vastineet kanssa olemassa. Elikkä tuota, täällä tämä kundaliinin leposia on täällä näiden meidän energiakeskusten, mitä on täällä sakrojen alla. Ja se on niin kuin jokaisella ihmisellä semmoisena potentiaalisena energiana, että se vaatii sellaista avautumista, että tai sellaista niin kuin, että se herätetään sieltä. Ja sitten meillä on tällaiset 3 kanavaa täällä. Niin voidaan sitä kautta tulla tasapainoon. Ja tosiaan meillä nämä 3 kanavaa. Täällä on tällainen vasemmalla puolella on tällainen sininen. Siniseksi kuvattu, siis ei oikeasti ole mikään sininen. Se on niin kuin ihmisen hermosto, on nämä niin kuin fyysisellä tasolla. Ja henkisellä tasolla tosiaan tällaiset niin kuin kanavat, joka niin kuin tämä on tämä vasen sininen puoli on semmoinen enemmän passiivinen. Näin. Vasen käsi nostaa ja oikein käsi pyörii ympäri päälaelle ja siellä solmu. Ja sitten kädet alas sivua pitkin ja sitten toisen kerran ja siellä sitten 2 solmua. Ja kädet alas ja 3. kerran ja keritään ylös ja 3 solmua. Ja sen jälkeen tehdään se suojaus. Vasen käsi on auki ja oikea käsi menee tämmöisen kaaren. Ja 7 kertaa. Ja silmät voi olla auki, mutta ne voi olla niin kuin ylös siihen, missä se menee. Leimat ja kaiverukset, mitä siinä on. Täältä ostin metallisia setoreita, 2-mitosia A-ta ja K-ta. Ja onko se sitten, käykö se sitten toteen, kun mä silloin ne ostin, nyt mulla on sitten itsellä 3 setoria, just niitä 2-mitosia A-ta ja K-ta. Että pitääkö mä ostaa sitten nyt seuraavaksi lentokone? Mutta kun siihen on tullut vielä nuffielttikin kolmipyttyneekö joku
vihannista kauppas sitä toissa talvena sitä nuhuvelttia. Sanoi, että tässä on käyneet päivän potkimansa renkaisi, että en tiedä onko ne ollut perse aukeenneta vai mitä ne miehet. Mutta mä kysyin sitten puhelimessa, kun soitin puoli viikana illalla, että niin paljonko silloin on hinta. Niin se myyjä sanoi, että 500 €. Mä että no onko se kauppa pitävä, jos mä tuun viikon päästä hakemaan ja nyt mä sanon, että mä se ei ota. Niin se sanoi, että on, hän pitää sen sulle. Niin peräsenäin kirkonkylässä siskoni kanssa tuli vuonna 52 helmikuun 9. päivä kello 13.10 koulusta ja kauhavalainen ilmasotakoulun kone kierti kirkon kylää ja yhtäkkiä se lähti jyrkkään laskuun ja putosi kirkon viereen aivan, olisiko ollut joku 40 metriä kirkkoon matka. Ja mä olin siinä tiellä välillä, Lauren tiellä siinä seisoin siskoni kanssa ja se tuli sitten sellas jyrkäs kulmassa pellon ojaa ja siinä oli piikkilampa aina vielä. Ja siihen syöksyi heti paljon porukkaa sitten siihen ja lentäjä vietiin sitten. Joku hevosmies tuli siihen ja se heitettiin sinne säkkien päälle se lentäjä ja vietiin kunnanlääkäriin ja siitä sitten Seinäjoen keskussairaalaan. Ja huomisin se oli kysynyt, kun se oli siitä selvinnyt, että onko hän törmännyt kirkko mahdollisesti. Se oli niin lähellä se kirkko. Niin, kirkko on ihan vielä. Mulla on valokuvakin siitä, mutta se ei ole mukana nyt tällainen. Ja kone oli juuri tämän tyypin kone? Se oli armeija kaksitasokoneita. Niitä sellaisia, mitä on ollut. Tarina olemassa sitten? Ei mulle mitään kauhean selkiä tarinaa ole olemassa, että sitä vai on tässä arvuteltu, että onko se semmoinen niin sanottu syntymäarkku vai onko se sitten tämmöinen kapioarkku, mutta kun siinä on syntymävuosi kuitenkin, niin ehkä se ei kuitenkaan kapioarkkukaan ole. Se on hyvä, että siellä on mun alkuperäiset kirjoitukset olemassa, koska niitä on paljon maalattu. Oh, niin, mä näin kuulemme, että sitten mä oon generaalot rakkaan.